ollaan kohta lähestymässä esitystä. Ihanaa. Millaiset fiilikset on? Onko se sulle, että kohta ei tarvitse pidellä hevosista kiinni, vaan päästetään menee? Niin, joo. Joo, ja siis musta on ihanaa, että tota, koko ajan löytyy, niin kuin, löytyy sitä yhteistä kieltä ja mitä asioita, mitä toivoo, että yhdessä tehdään. Tämä on mulle tämmöinen yhteinen projekti, että ei vain minä, joka siellä on, vaan että me yhdessä, että mä saan aktivoitua ihmisiä yhdessä tekemiseen. Joo. No nyt kun sulla on ollut pitkä opiskeluaika, ei pelkästään kapuluokalla, vaan sä oot akatemiassa opiskellut vaikka mitä, niin mitä se nyt tuntuu tää, että sä peilaat pikkusen taaksepäin, että sä oot saavuttamassa nyt perjantai- ja lauantaina sen jonkunlaisen päätöksen? Se tuntuu suurelta huojennukselta, että tota, nyt on tietty vaihe menty elämässä ja siihen on tietyt syyt, miksi se on niin kuin mennyt niin ja mikä on ottanut aikaa sitten ja näin. Se on tavallaan aika looginen omasta henkilökohtaisesta perspektiivistä katsottuna. Että tota, tämä on erittäin ihana asia, että mä oon nyt tässä ja erittäin ihana on se, että mulla on myös tulossa töitä. Että ei ole vaan se, että ihan nyt tyhjän päälle tässä sitten jää. Millaista se on ollut se opiskelu kapuluokalla? No onhan se haastavaa monella tavalla, kun sä oot siinä niin kuin kaikkien katseiden alla. Ja sitten siinä on se, että mullakin on, mä oon pitkään niin kuin johtanut ja kuoroja johtanut. Että tavallaan oli semmoinen tietynlainen johtaja-identiteetti, kun tuli luokalle. Mutta sitten kuitenkin tavallaan ihan uusi instrumentti, että oli se semmoinen aikamoinen kriisi, että yhtäkkiä tavallaan oli hukannut sen siinä alussa, sen, että mikä se, niin kuin, ja se aikamoinen frustraatio niiden eri osien niin kuin välillä, että mutta se, mikä oli ihana nyt huomata, että niin se vaan menee, että niistä ihminen kerää niistä erilaisista langoista sit sitä kokonaisuutta, ja niin on tapahtunut. Eli nyt mä oon niin kuin kapulimestari. Sähän oot ikään kuin viimeisiä Leifin oppilaita. Mä oon viimeisin. Sä oot viimeisin, joo. Ja tota, kuinka suuri vaikutus Leifillä on ollut sun kehitykseen? On sillä suuri, että mähän on oikeastaan... Mähän aloitin silloin 5,5-vuotisessa, eli tässä pitkässä tota, tutkinnossa, ja tota, 2 vuotta Leif oli mun opettajana. Ja tota, kyllä ne oli tosi merkitykselliset vuodet, että kyllä häneltä sai paljon ja jäin kaipaamaan. Niin. Juuri äsken tuossa harjoituksessa puhuin Leifin yhdistä juhlista, missä tehtiin voimahuutoja. Juuri sanoin näille orkesteriläisille siitä. Niin joo, aukaistaan rööreä, aukaistaan mieleen. Ja sitten siitä, mitä mä yritin hakea, että heillä tapahtuisi täällä. Kun he soittaa, niin tapahtuisi kropassa jotain, koska se on niin kuin automaattisesti siinä lopputulemassa sitten mukana. Että ei olla semmoisia lahnoja. Niin, joo. Leif aina puhuu näistä silmistä ja kehonkielistä, ja että ei ole lasisilmää, vaan on tätä sielu auki ja kaikkea tämmöistä. Leif on nyt tulossa sitten, kun kuuntelee sun konsertin perjantaina. Sitten päin katsellaan ja mietitään sitten asioita eteenpäin. Niin, ja mä oon siis todella kiitollinen Sibelius Akatemialle näistä mahdollisuuksista, että on aivan ainutlaatuista kyllä, että on saanut tehdä 2 isoa tutkintoa tähän taloon, että siinä on aarretta kerrakseen. Meille se on ollut taas etuoikeus, että sä oot ollut täällä. Mä oon aina miettinyt sitä, että on niin kuin että kun on paljon lahjakkaita ihmisiä tässä, niin sehän on ihan mielettömän hienoa, että me ollaan saatu kulkea näiden oppilaiden rinnalla tässä ne muutamat aika tärkeätkin vuodet. Niin, kyllä. Että kiitos myös sinulle. Kiitoksia.